Ei ole itsestään selvää, että vilja kasvaa kohisten ja syntyy hyvä sato. Se vaatii kovaa työtä, sopivat sääolosuhteet ja hyvän maaperän. Ennen tätä kaikkea on aloitettava siemenestä. Eikä tällä kertaa ihan tavallisesta siemenestä, vaan Thermoseed-siemenestä. Kuten jokainen ihminen, myös siemen on uniikki. Siksi jokainen siemenerä saa uniikin juuri sille suunnitellun Thermoseed-vesihöyrykäsittelyn. Höyrykylpy on ympäristölle lempeä. Se poistaa siemenestä taudit ilman kemikaaleja. Kuuma höyry ei vahingoita siementä, vaan säilyttää sen elinvoiman. Höyry päinvastoin murtaa itämislevon ja siemen orastuu entistäkin paremmin. Kemikaaliton Thermoseed-siemen ei pölyä, se ei takerru, vaan soljuu. Sitä voi hypistellä, jopa maistella. Ylijääneet siemenet eivät ole jätettä, vaan ne voi tarjota eteenpäin tai säilyä turvallisesti. Me Lantmännen Agrossa haluamme antaa viljelijälle mahdollisimman hyvät lähtökohdat kasvattaa hyvä sato puhtaasti ja kannattavasti. Tästä alkaa maailman puhtaimman siemenen matka.